tästä mun näkökulmasta. Taitaa joku muukin ampua sitä. Niin taitaa oikeaa reunaa pitkin. Joo, se on kyllä alamäkeä, mutta ei se, mitään, se on kyllä puskia. Entävä on. Se on tää betoni. Ah, paukkuu edes. Saattaa olla rakennuksessa, en tiedä. Pusketaan vaan tonne rakennukselle päin. Joo. Tuonko saas haltuun, niin on aika kova. Jep. Ei mennä sisälle, vaan niinku ulkopuolelle. Joo. Jäädään puskeen. Tänne on kivi, mä pakko käydä kattoon tää, ettei tänne jää kukaan. Joo, mä tuun Ysipesun kanssa sinne, niin... Tyhjä. Jes, sitten nytkö ylöspäin. Toi oikea puoli sitten vähän kuumottaa mun. Joo. Siinä on kyllä aika hyvä. Ammu oven paskaksi tosta. Joo. Onhan sille porukka. Oon. Mä syöksyn. Ettäkä naattia vaan. Mä pistin saada. Sain sen. Kuuli kerros. Yksikö siellä? Savuttit. Joo, minä pistin sen. Puhu kolmasen kypärä. 60. Mä oon heittäyty moi. Kaksi tyyppiä. Täytyy varmaan lähteä puskeen. Tuolla Eastissä on pari tyyppiä. Okei. Okay. Sitten oli tässä se South East kiven takana, oska. Tapa yhden. Ei ois muuten nähnyt, mutta tällä 8X-llä kun kahtoo noita... Läpi noita pensaita ja tommosia. Mm. Kypärän löysi sieltä. Ammu voi. Jaako olis näkynyt tuolla South Eastin suunnalla jotain? Mä kierron vasemmat tää. Joo. Tuolla vilahti. Jees, mä saan sen. Knokkasin. Kuoli. Sipe, monta tappoa sulla on? 7. Nice. Mulla on 5. Mulla on 3. Tuolla vasemmalla, no, sielläkö oli joku? Nirmo Eesa, oliko siellä? Joo, no, ne istuu tuolla jossa puskissa. Mä oon alueella. Tuossa menee. Joo, näkö. Kuoli, insta. Hyvä. 2 jäljää. Se oli siinä. Kaikki hengissä loppuun. Toinen putkeen. Ei paha, ei paha. Hei, kondit. Kondit, alkoi. Onne.